siinä on, se on ehkä mun uraani niin kuin tiukin aseman kavalle, että se on joutu rakennus, että siinä oli hyvin tarkkaan kuvattu, mitä kaikki asiat suojeltu. Siellä on muun muassa valaisimia ja esimerkiksi vaatekaappeja, kiinteitä sisustuksia, nämä betonialakatot esimerkiksi, eli siellä on talotekniikka tosiaan oli jotain sijoitettu sinne betonialakattujen yläpuolelle ja betonialakatot on suojeltu, eli niitä ei saa purkaa ja ne kumminkin kanavat piti saada vaihdettua, mitkä, ja kaikille ne kanavat piti vielä sisällään asbestia, ne piti asbestityönne purkaa, niin siinä on ihmettelmistä ollut, että miten tämä saadaan ratkaistuksi. Ja kun työmaa alkoi, niin tuntui, että siinä oli semmoinen epätoivoinen tilanne, vähän kaikki oli epäuskoiset, ei niitä pysty tekemään niin, että ne alakatot suojellaan siinä. Mutta niin me oli sitten tehty urakkavaiheessa, me oli tehty semmoinen vaihtoehtosuunnitelma, että okei, jos me joudutaan purkamaan tämä betonimuottilaulutus näkyvissä niissä pinnoissa, että jos me joudutaan purkamaan, niin me tehtiin semmoinen elementtisuunnitelma, että me tehdään semmoinen muottilaulutetut elementit sinne, mitkä me ilmeisesti korvataan ne pinnat ja voidaan sitten 60 vuoden päästä sitten ehkä helpommin purkaa ne. No, se oli ilmeisesti houkuttelevan kallis suunnitelma, että urakoitsijalla oli motivaatiota miettiä tämä asia toisella tavalla. Ja lopputulos oli se, että huomattavasti laajempi alue sitä betonialakattuja saatiin säilytettyä kuin mitä alun perin kuviteltiin. Kunnioitusta herättää se detaljityömäärä, mitä silloin aikana 60-luvulla on tehty. Niitä detaljeja on ihan mielettömän paljon tehty siinä hommassa. Ja se on niin kuin, ehkä se itse asenne siihen rakennuksen ja mikä siinä kokee tärkeänä, niin en tiedä, onko se oikeastaan sinne muuttunut, mutta se arvostus siitä, minkälaista työtä silloin alkuperäisuunnittelu on tehty, niin se on selvästi vielä kyllä kohonnut. Sitä työmäärä on ollut aivan valtava silloin, kun se aikana on tehty. Ja niin kannattaa ihastella niitä, miten ne muodot liittyvät toisiinsa. Se on yleensä haaste saada tuollaiset vinot pinnat kohtamaan toisiinsa. Sitten voi tarkastella esimerkiksi sitä lämpiön lasiseinää ja kaikki ne liittymät, miten ne liittyy toisiinsa. Miten nämä kaksi lasiseinää vinoa kulmaa, niin miten ne kohtavat toisiinsa. Siinä on käytetty sellaista polykarbonaattia yhdistelmäkappaletta siinä. Ja kaikki betonialakattujen ne muottilaudutukset, ne on kaikki samansuuntaisia. Mattojen saumat on kaikki samansuuntaisia ja parkkipaikatkin olivat alun perin samansuuntaisia, mutta nyt ne on muutettu vähän helppokäyttöisempään malliin. Siellä on aika paljon tiikkiä käytetty ja se on hyvin huolellisesti detaloitu. Ja siellä on rimoitus päälämpiöstä ja semmoisia panelointia siellä pienen salin puolella. Ja niitä kyllä säilytettiin, että ne pinnat, jotka siellä on niitä samoja, mitä on asennettu 60-luvulla. Naisten vessan pitää kannattaa mennä katsomaan miestenkin, jos vaan suinkin pääsee. Se on yksi maailman hienompia vessoja. No, se on tavallaan aika hauska, että on sellainen peiliefekti sinne, että ne peilit kertaa sen tilan moninkertaiseksi. Ja sitten siellä on kupittain saven laatat siellä lattialla ja niin sitten sen päällä on valkoinen nahkasohva. Se on jotenkin minusta ainakin hieno. Ja siinä on kuitenkin tietty väljyyden tunnet ja tiikkiset väljyovet ja tyylikäs paikka. No, teatterihan on Penttilän tämä teatteri, niin se on niin kuin erittäin leveä se näyttämäaukko siinä ja sitten tavallaan sit myöskin se katsomo on hyvin leveä ja sen takia tavallaan se on aika intiimikin se sali, vaikka se on iso sali. Ja sitten tietenkin koko tämä lavastustekniikka, niin ennen tuli niin kuin tämmöisiä kulisseja roikkui katosta, niin nyt se on enemmänkin, ne liikkuu kolmiulotteisia pyörillä liikkuvia tämmöisiä näitä lavasteita. Sinänsä täytyy sanoa, että harvinaisen hyvin tämä teatteri on, niin ne toiminnat on säilynyt alkuperäisillä paikoilla. Että ne oikeastaan ne päätoiminnat on ihan samalla paikalla kuin alun perin suunniteltu. Että siihen
ehkä se rakennus ei toisaalta ole antanut paljon mahdollisuuksia muuttaa niitä, mutta toisaalta ehkä niitä ei ollut niin tarvettakaan, että ne on kyllä aika kohtalle onnistuneesti kyllä sijoittuneet sinne alun perinkin. Kokonaisuus, joka siellä nyt on, koostuu kahdesta vaiheesta. Siellä on se alkuperäinen Penttilän piirtämä teatterikompleksi ja lavastustilat, joka valmistui, milloin se oli, 67. Ja sitten 89 valmistui Studio Elsa, joka on siellä sen tämän vanhan päärakennuksen takana. Ja siellä tuplaantui lavastuspajat ja semmoiset tekniset tilat, jotka heiltä puuttui ennen sitä. Isäni on ollut arkkitehti ja suunnilleen sama ikäinen varmaan kuin Penttiläkin, niin mä tavallaan itse elän ja kasvanut ton arkkitehtuurin, että se on sikäli mun niin kuin tavallaan alitajunnassa ja päässä tämä ajattelumalli, että miten luonto otetaan selvä, miten tasoeroja otetaan huomioon ja miten avataan luonto ja suljetaan pohjoiseen päin. Ja ne on ehkä ollut jo tullut niin kuin tavallaan siinä lapsuudesta saakka tullut niin kuin se sisäänimettyä. Siinä mielessä se oli niin kuin aika tavallaan tuttua ajattelua, että ehkä tämä nyt on, ainakin nyt, ehkä tämä keramiikkamaailma on tullut ehkä eri tavalla suhtauduttua kuin aikaisemmin. Että mihin jouduttiin tässä nyt julkisivukorjausen takia niin kuin tutustumaan enemmän. Ja valaistussuunnittelu on sellainen, joka oli tärkeä. Että kun osa sen talon arkkitehtuuri on sen valon ja pimeän ja valoisen paikan kontrasti, ja varsinkin pienen näytelmän puolella, kun menee kirkkaana kesänpäivänä sisään, siellä hän on mustaa kuin talviyö. Ja se on osa sitä dramatiikkaa, mitä Penttilä halusi antaa teatterikävijälle. Ja kyllä meillä oli keskustelu ja me saatiin sitten sit säilymään, vaikka uusittiin kaikki valot. Että kaikki valolähteet on nyt LED-teknisiä. Teemme tähän rakennukseen kaksi laajennusta. Ja nyt meillä on annettu kävijöille tehtäväksi, koittakaa löytää ne sieltä. Joo, niin kansalliskirjasto on, yleensäkin eri kohteissa on joku ominaispiirre, niin mikä dominoi semmoista kohdetta suunnittelua, ja kansalliskirjastossa tämä asia oli ehdottomasti niin kuin rakennussuojelu. Se oli museoviraston valvonnassa, ja kävimme erittäin huolella läpi sen rakennussuojelun kannalta tätä kohdetta. Sehän oli myöskin niin kuin hyvin laaja konservointikohde, siellä hyvin isoja laajoja pintoja sinne konservointiin. Ja tässähän me sitten pohdittiin, millaisella filosofialla tätä rakennussuojelua siinä sitten noudatetaan, niin siinä museoiden kanssa sitten linjattiin, että periaatteessa museovirasto erityisesti painotti sitä, että kaikki eri ajanjaksot, mitä tässä rakennuksessa on, niin ne on kaikki yhtä arvokkaita ja kaikkia vaiheita pitää kunnioittaa yhtä lailla. Ja mitään ei ole tarkoitus niin kuin palauttaa, vaan niin kuin palauttamisen vuoksi siinä rakennuksessa, että kaikilla pitää olla joku motiivi ja tavoite, miksi jotakin muutoksia siihen tehdään. Ja kaikki pitää perustua tutkimukseen ja tiukkaan harkintaan, että mitä siellä tehdään. Ja sitten myöskin pitää
dokumentoida ja että ne on muistia sitten tulevillekin polville, mitä siellä on tehty. Rakennuksessahan jonkun verran oli myös tämmöisiä rakennusteknisiä ongelmia ja niitä jouduttiin sitten siellä korkeammin, siellä oli aika paljon halkeamia ja niitä jouduttiin sitten tutkimaan, että miten niitä sitten korjata ja siellä käytettiin paitsi perinteisiä tekniikoita myöskin aika moderneja rakennusteknisiä tekniikoita. Tietysti semmoinen lähtökohta, että mitään sellaista ei korjata, mitä ei tarvitse korjata ja kuluneisuus saa näkyä ja jopa likaakin saa näkyä, koska se oli kohtia, jossa pyrittiin lian puolitukseen eikä suinkaan puhtaisiin pintoihin ja semmoisiin, että pinnat näyttäisivät uudelta. Ja kaiken kaikkiaan pyrittiin tekemään niin vähän kuin mahdollista. Kävijälle tuli elämys siitä, että se saapui siihen kirjasmista ja pääovesta, jossa se ihmiseksi tulee nyt siihen nyt tällä hetkellä Sjöströmin kauden sisäänkäyntihalliin. Ja sitten sen jälkeen tulee siihen valtavan korkean kupolisaliin. Ja sitten hän voi sitten pohtia, että jatkaako matkaa rotundaan vai siirtyykö sitten etelä- tai pohjoiseen lukusaliin. Ja joka tapauksessa niin kun siinä on nämä aksiaaliset linjat, mikä sinne muodostuu, niin ne on sinne niin kun hyvin dominoivat. Ja katse siirtyy sitten tietenkin sinne, kun ollaan niin valtavan korkeat tilat, niin sinne ylös niihin holveihin. Ja nyt sitten nämä ristikkäiset akselit niin ohjaa sitten vaikka sinne eteläiseen kukusaliin ja siellä taas sitten katse tietenkin kiinnittyy niin kuin kupolisalissakin näihin hienoihin kipsimassamarmoripylvässarjoihin ja sitten niihin lehtereihin, mitkä sitten ovat täynnä kirjoja ja ehkä minulla on sellainen olo tavalla, että tämä on tämmöinen niin kuin nykykirjasto on semmoinen niin kuin aika meluisa monitoimitila, niin tämä on tämmöinen hiljaisuuden, kirjallisuuden hiljaisuuden temppeli oikeastaan tämä rakennus, että se on semmoinen hitaasti ja hiljaa katsottavaa tilaa. Tässä rakennuksessa niin on ominaista se, että kaikki materiaalit on vähän jotain muuta, miltä näyttävät, eli kivipylvät ovat puuta ja puupylväissä on kipsimarmoripinta. Niin, kyllä. Joo. Ja otan, niin sitten taas puolestaan siinä on ollut sitten aikana ollut siinä Sjöströmin kaudella tehdyt ne yhdet pylvät, niin ne on sitten taas niin näyttivät puuta, mutta ne olikin taas ollut metallisydän olla taas niissä, että se on niin kuin kaikki on eri tavalla. Ja otan, niin siellä joka tapauksessa nähtiin, että sehän on täynnä pientä halkeamaa olivat ne kattopinnat ja holvipinnat. Ne oli, kun katsottiin lähempänä, niin ne oli aivan pientä krakelointia siitä. Ja sitten se koko se kupolipinta, niin se niin kuin se oli akustinen tutkimus, ne kopotutkimus, se koputettiin se koko puu nuijalle, se koko pinta, ja sitten tehtiin sellainen kartta, mistä nähtiin, että noi alueet on kopoja, ja noi alueet on sitten siellä se rappaus on pysynyt paremmin kiinni. Ja sitten kun niitä halkeamia ruvettiin tarkemmin tutkimaan, niin huomattiin, että siellä onkin aika isoja halkeamia, ja siellä on ne luneetti-ikkunat siellä kupolin alapuolella, Ja siellä oli myöskin halkeamia, mitkä oli vähän tämmöisen kolmiomallisen pinnan muodosti sitä. Ja niitä kun ruvettiin tarkemmin avaamaan, niin huomattiin, että ne oli todella isoja ne halkeamat. Ja siellä oli niin kuin vaarana, että sieltä olisi tipahtanut semmoinen kolmiomalli. Niin siitä puuttui jostain syystä tiiliholvaus niistä ikkunoista yläpuolelta. Ja niinpä ne sitten tehtiin tämmöinen kaksi semmoista isoa vahvituskorjausta siihen kupoliin. Näitä vyökaaria. Tai mikä niiden nimi olisi, mitkä oli vanhastaan olleet teräsrakenteisia, kun niitä uusittiin hiilikuiturakenteisiksi, niin sinne tehtiin ikään kuin uudet vyöt ja sitten tätä kupoliosion laajenevia ja halkenevia ikkunan yläpuolia vahvistettiin hiilikuitu, mitä ne nyt olisi, henkseleitä, että sinne tehtiin uudet henkselit ja vyöt. Se käytettiin kaikenlaisia siivousvälineitä. Siellä oli pyyhekumia ja kipsimarmoripylväissä sylkeä ja sitten siellä oli vuohenkarvasveltimiä ja mitä kaikkea ikinä saattoi olla. Että siellä oli hyvin monenlaisia puhdistustapoja ja
hyvin varovaisesti tietysti konservaattorit lähestyi niitä pintoja. Ja meidän piti löytää uusi paikka vaatenaulakoille. Ja samaten piti myöskin ratkaista uudet vessat, sinne yleisövessat, mitkä oli liian pienet, ja myöskin ilmavessa piti ratkaista. Ja sitä sitten katsottiin, että ihan plaanissa näytti hyvä, tuossa on noiden lukusalien alla on näyttö olevan hienot tilat, missä on semmoisia pilareita, näytti olevan iso ryhmä siinä, ja tuohon saataisiin tietysti vaatenaulakot sijoitettua. No, sitten kun mentiin paikan päälle katsomaan, niin ilmeni, että ne tilat on vain semmoisia noin metrin korkuisia. No, sitten ruvettiin pohtimaan, että miten me saataisiin se tehty sinne. Sitten tuli jossain vaiheessa tuli sellainen idea, että mitä jos me sahataan ne peruskalliosta ne pilarit. Ja ne on tehty nyt semmoisella vaijerisahauksella ne sahattu, että ne on pilarit, mitkä niiden tiilipilaritten alapuolella olevat pilarit, mitkä vaatekaappien välissä on, niin ne ovat peruskalliosta veistettyjä pilareita. Ja samalla tekniikalla tehtiin myöskin ne yleisövessatilat sieltä, että niissä näkyy vieläkin semmoisia kaarevia sahan jälkiä sieltä. Että se on semmoinen ehkä tämmöinen erikoinen piiri, mikä tässä kohteessa tuli sitten